Yle Elävä arkisto kertoo Facebook-sivuillaan, että Veijo Meren novelliin perustuva Rinnat-niminen pienoisnäytelmä kuuluu Elävä arkistopalvelun haetuimpiin tallenteisiin. Liekö syynä näytelmän erinomaiset näyttelijäsuoritukset Elävän arkiston Facebook-sivuilla keljuillaan. 20 minuuttia kestävä komedia sijoittuu 50-luvun kepeälle junamatkalle. Rautatiellä matkustava Esko Nikkarin esittämä maalaismies kiinnostuu vastapäätä istuvan rouvan Jaana Raski hyllyvistä rinnoista. Pakkomielteenomainen tuijottelu johtaa käsirysyyn naisen aviomiehen Heikki Nousiaisen kanssa.